siis, eli tässä oli joku lumiaurasysteemi, millä on aurattu raiteita puhtaaksi talvella. Mikä on se semmonen, että sinne pääsi joku katsomaankin. Kappas vaan. Kaikki tiet vie näköjään Turkuun sitten tai jotain sellaista. Ja sieltä tulee joku. Kyllä. Siellä käytetään dieseliä vähän siirtämistarkoituksessa. Ja tällainen paikka. Ja siellä menee se pikajunakin takana.